Oletko kuullut kainuulaisesta Pekka Leinosesta, kirvesmurhaajasta, joka murhasi 5-henkisen perheen 1772? Pekka Leinonen oli kotoisin Paltamon Kiehimänsuusta Hyyrylä-nimisestä talosta. Talo ei ollut hirvittävän varakas ja Pekka Leinonen joutui usein kiertämään Ylä-Kainuun kyliä kysellen esimerkiksi rehua karjalleen. Erään kierroksen aikana hän päätti mennä käymään sukulaistensa luona Kataja-ahon torpassa Puolangalla Väyrylän kylän lähellä, josta hän oli jo etukäteen maksanut olkikuormasta. Eletään maaliskuun 7. päivää vuonna 1772. Pekka Leinonen saapuu hevosella ja reellä Kataja-ahon torppaan. Kataja-ahon torpassa Pekka otettiin vastaan kun tuttu. Oli hän talon emännän Valpuri Tauriaisen pikkuserkku. Leinosen mieli oli synkkä. Olkikuorma, joka hänelle oli luvattu, ei ollut järin suuri, eikä hänen vanhalle ruunallensa annettu tarpeeksi syötävää. Hän oli myös esittänyt talon nuorelle pojalle 17-vuotiaalle Yrjö Kekkoselle, että he vaihdetaan hevosia päittäin. Tähän ei ollut Kekkonen suostunut. Eniten Leinosta ärsytti se, että hän oli antanut taloon hyvän lammasnahkaturkin ja vastineeksi saanut lampaannahkoja. Lampaannahat eivät kuitenkaan olleet hyvänlaatuisia ja hän halusi vanhan turkkinsa takaisin. Tähän ei talon nuori poika Yrjö Kekkonen suostunut. Hän halusi lampaannahat ensin takaisin ja sitten antaa turkkinsa. Leinonen käveli turkkinsa kanssa pihamaalle rekeen, johon Kekkonen juoksi perään ja repi turkin takaisin. Alkoi armoton käsirysy, jonka seurauksena Pekka Leinonen menetti totaalisesti malttinsa. Hän näki pihamaalla talon seinustalla kirveen, otti kirveen, löi nuorta Yrjö Kekkosta päähän, jonka jälkeen Yrjö Kekkonen kaatui maahan ja Leinonen jatkoi lyömistä. Pian Kekkonen oli hengetön. Leinonen keksi mielestään parhaimman paniikkiratkaisun. Hän murhaisi koko talon väen ja polttaisi paikan poroksi. Kataja-ahon torppa olisi niin syrjässä, ettei kukaan saisi koskaan tietää, että hän on murhaaja. Leinonen toimi kylmästi ja harkitsevasti. Hän kiersi pihalta pirtin toiselle seinustalle, missä 14-vuotias Maria oli pesemässä pyykkiä, Seli. Leinonen kohotti kirveensä ja löi. Maria kaatui kuolleena maahan äänettömästi ja Leinonen jatkoi kierrostaan. Leinonen ei tuntenut kauhistusta tai kammoa teoistaan. Hän suuntasi kohti taloa, jonka ulko-ovelle oli tullut 9-vuotias Kaisa, eikä hän tiennyt mitä on tapahtunut. Kaisa laittoi ulko-oven kiinni ja Pekka Leinonen löi häntä kirveellä. Leinonen suunnisti pirttiin sisälle ja näki sukulaisnaisen Valpuri Tauriaisen kyyhöttävän penkillä. Leinonen lähestyi hiljaa kirveen kanssa ja löi Tauriaista päälakeen ja Valpuri Tauriainen kuoli siihen paikkaan. Pekka Leinonen halusi valmistella murhatyön ja näki 3-vuotiaan Heikin nukkumassa lattialla. Hän kohotti viimeisen kerran kirveensä ja löi myös Heikin hengiltä. Tämän jälkeen Leinonen päätti, että hän tuikkaa paikat tuleen. Hän sytytti kaikki rakennukset, otti talon paremman hevosen ja lähti matkoihinsa. Tulipalon jälkeisenä päivänä Väyrylän kylän Hoikanvaaran emäntä Elina Reinikka meni käymään katsomassa talon emäntä Valpuri Tauriasta, kun hän huomasi tulipalon jäljet. Pian hän myös löysi ruumiita. Viranomaiset pääsivät aika nopeasti asian jäljille. Huomattiin, että tämä ei ole vahinko, vaan tuhopoltto ja ruumiit ovat täynnä kirveen iskuja. Pian osattiin myös epäillä Pekka Leinosta ja hänet vangittiin ja toimitettiin Kajaanin vankilaan odottamaan Paltamon käräjiä. Käräjien 3. päivänä Pekka Leinonen tunnusti ja hyvinkin yksityiskohtaisesti. Tuomari kysyi, että miksi hän syyllistyi näin raakaan ja julmaan tekoon. Pekka Leinonen tuumasi, että häntä ei kaduta, hän ei säällinyt lapsia. Häntä ainoastaan pelotti, että hän olisi jäänyt Yrjö Kekkosen murhasta, joten hän tappoi koko perheen. Pekka Leinoselle langetettiin tavallista kovempi rangaistus. Hän sai häpeärangaistuksen, monta paria raippaa, jonka jälkeen hänen oikea kätensä katkaistiin, kaula katkaistiin ja lopuksi hänet vielä teilattiin. Pekka Leinonen kohtasi kohtalonsa Pyövelin kirveen alla 16. joulukuuta 1772. Tasan 3 vuotta aikaisemmin hänen serkkunsa Yrjö Juhonpoika Leinonen oli mestattu samaisella Paltamon mestauspaikalla.
kirvesmurhasta.